Mikäs kaunokainen se nyt on halliin eksynyt? Farkku 200, perhana tämmöistä, sitä me on kyllä vuosia vähän niin kuin haavellut. No niin, morjesta taas. Valitettavasti ei ole minun tää yksilö, että kaveri toi sen tänne hitsattavaksi. Siinä on parista kohdasta ruostet tullut pellestä läpi. Aika lailla vakiopaikkoja 200 ja farkulle vielä ihan tyypillisiä. Me on tosiaan ehtinyt itselle farkkuun jo jonkun aikaa. Semmoista järkevää hintaista ja mieluusti tietysti tästä läheltä, niin kaveri silloin linkkas nimenomaan tämä yksilö, kun se tuli myyntiin. Niin olisiko ollut siinä aamupäivän puolella laitto linkin, että tämmönen on. Ja enkä kerinyt oikein kunnolla linkkiä avata, kun tuli iltapäivällä viesti, että hän osti itsensä. Siinä oli hyvä vinkki vaan perhana osti itse. Mutta on tässä ollut työn sarkka kyllä, mitä on kahtonut vierestä, että nythän tästä on jo käyty hyvinkin paljon läpi asioita, että tämä oli aika, että alusta on käyty täysin läpi, jarrut on täysin läpi, sisusta tehty, kattokaidetta laitettu, lisävaruste spoileriin ja kaikkea niin kuin pientä rostekorjausta jo tehty sinne tänne, että ei tämä ihan niin kuin valmis auto ollut. Tämä on tosiaan niin kuin automaatti. En ole ennen ajanut 200 automaatilla. Mutta ihan hyvinhän tuo tuntuu toimivan, mitä nyt on tässä hallin pihassa vasta ajellut. Täällä on sähköpeilit laitettu jo. Mittari on vaihdettu kierroslukuversioon ja kasettisoittimet toimii. Lisää mittareita on. Lämpömittari ja pikkukelloja. Tosiaan automaatti. Ja ruiskupeli LH 2.4. Ihan siistin näköinen on nyt jo konehuone, kun on osia vaihdettu ihan jonkun verran. On bensanpaineen säätimet vaihdettu ja vakionoppinen sääri on näkyy asennettu kanssa. Ja uutta jarrusylinteri on ja ihan niin kuin hyvän näköinen konehuone jo kyllä. Näköjään on vaihdettu myös valot ja umpiot ja maskikin kiiltää siihen mallille, että eiköhän liian vaihdettu uusi. Ja tuo kaveri on aika aktiivisesti tuossa Suomen Volvo-kerhossa mukana. Ja siinä on kesällä tulossa taas vuosittainen kokoontuminen, niin pitäisi kuulemma siihen mennessä saada auton niin kuin leimalle, että tällä sitten hurrauttaa tuonne paikoille. Että pitää nyt oma osa ainakin yrittää tehdä tässä niin kuin ajossa. Sitten kuulemma tulee myllytys vielä pinta, niin tulee ihan siistin näköinen. Että tässä ilmeisesti on pikkusen jo niin kuin lokasuoja jo myllytetty, niin huomaa kyllä eron tuohon konepelttiin. On aika haalistunut jo tuo pinta. Taas molemmissa takalokareissa on vähän sanomista. No, sieltä on vähän kyllä nurkka hävinnyt. Onneksi sisälokariset näyttää kohtuu hyvältä. Sitten on apukuski kynnys. Kynnyspellissä on vähän sanomista, siinä on reikkää ja tuolta on hävinnyt tuo pokkas kokonaan, niin vähän lattiakin joutuu varmaan fiksaamaan. 60 puolen eturenkaan takkaan, niin siellä on ihan reikä tuolla runkopalakissa. Ilmeisesti aika vakio paikka. Se laittaa ja on myös 60 puolen kynnys kotelossa samalla tavalla reikä, kun siinä on se listan reijät tuosta, niin se niistä lähtee hyvin helposti. Ja myös tämän puolen takakaari niin on tuolta kromilistan alta lähtenyt korroosio kyllä painamaan. Tänne on jo uudet piuhat vaihdettu. Nuo ilmeisesti on aika vakio farkussa, niin kuin menee aina poikki. Molemmin puoli on johtoja. Ja sitten on tämä toinen farkun vakio, niin tämä pelti. Niin siellä se muhhi, kun on kontti kiinni, niin tämä tuo kanssa ottaa puskurit pois ja matot pois ja katso minkälainen se on. Vähän vaihtellut omalle kanavalle, kun on farkku 200, niin kun itsellä on vain noita sedaneita 3, niin
aina niitä rassata. Pientä vaihtelua sen, että on kontti eri muuta. Nyt on hyvin vähän harjoiteltu tuolla 164, niin pystyy toistenkin autoja vähän fiksat. Nyt on farkun konttiin aloitettu vähän perehtymään, leikattu jo nuo huonot pois. Tähän on edes kaveri hommannut melkein jokaisen ongelmapaikka niin kuin ihan suoraan korjauspellin. Eli ei tarvitse itse niin kuin tehdä niitä peltejä, vaan voi niin kuin käyttää niitä hyödykseen. Ja tässäkin perässä, tämä on aika sille niin kuin monimutkainen, siinä on 3 tuommoista pelttiä, mitkä tulee niin kuin päällekkäin sitten tähän kohtaan, mistä nyt on tämä niin kuin ruoste hävittänyt tämän koko etulaajan. Eli se on tämä alhaalta päin näkyvä pelti, mikä on niin kuin ulospäin ja osittain myös tuonne niin kuin takakonttiin näkyvä pelti. Sitten siellä on näiden sisällä semmoinen vahvikepelti, mikä ei oikeastaan näy mihinkä päin. Ja sitten pintapelti, mikä näkyy sitten ylhäältä päin, kun konti aukaisi, niin on niin kuin vielä 3. Ja tuossa näkyy nuo varaosanumerot kanssa niistä kaikista, jos joku niin kuin miettii, että mihin ne niin kuin on, koska nämä nimet on näille pelleille välillä semmoisia vähän mysteerit, että ei ihan tarkkaan niin kuin tiedä, että mihin kohtaan tämä oikeasti tulee. Kun toki keskimmäinen, niin kun ei sitä näy mihinkään niin kuin ulospäin, kun autoa katot, niin vaikea niin kuin mietti. Ja ensin tosissaan purin niin kuin puskurit pois ja valot varolta pois ja kaikkea muutakin tästä eestä, että niin kuin pääsee tähän niin kuin tonteille niin kuin aloittamaan ja ei ole mikään semmoinen, mitä pitää niin kuin liikkaa varronin tässä lähellä, että saa touhuta. Tämä on pikkusen eri tilanne kuin tuossa 164, mikä on pelkkä kori. Tuota on sinällään hyvä tehdä, kun se ei tarvitse niin hirveästi säällin mitään, mutta tämmöisessä tilanteessa, kun on niin kuin tarkoitus vain paikata ja se on siinä, niin ei kehtä niin kuin ihan kaikkea purkkaa pois. Pitää yrittää kumminkin sille, että ei mitään naarmuta eikä hajota eikä kipinät lennä, niin on pikkusen tuossa niin tuommoista suojaa ja sitten täällä on tämmöinen niin kipinäsuojamatto. Oli tuossa kun leikkasin tuon, se on niin kuin sisälle päin auki tämä. Ja tästä nyt näkee, eli tuossa alapinta, alapelti, tuossa on keskipelti ja sitten tämä niin kuin päällispelti. Nämä on niin kuin paljon isommat nämä pellit, mitä niin kuin nyt leikkasin. Ja pintapeltikin niin tuli tänne yläpuolelle. Mutta kun on ihan terve pelti, niin en niin kuin halunnut tänne asti mennä. Siinä on heti taas 2 mutkaa, mitkä pitäisi sattua niin kuin kohdalleen paremmin. Ja sitten korjauspalassa ei ollut niin kuin näitä reikiä eikä kierteitä eikä mitään. Niin säästää sen vaiheen tuossa. Ja alapeltikin niin olisi mennyt tuonne niin kuin ihan tuonne syvälle alas, niin tämä on ihan terve täällä, niin tässä on paljon helpompi hitsata täältä päin nyt, niin sillä leikkasin tuohon. Ja sama tämä keskipelti, niin tuohon mihin terve pelti loppui, niin siihen niin tästä saa vielä niin kuin alhaalta päin ensimmäisenä, kun tämän laittaa niin hitsattu. Ja tuo keskimmäinen korjauspelti oli niin kuin ihan kokonainen, eli se on niin kuin tämän reunan alla pistehitsillä. Muuten olisi voinut vaihtaa periaatteessa kokonaan, mutta sitten täällä on tämmöiset kolmiovahvikkeet, niin se on niin kuin tämänkin alla. Ja tuolla on vähän niin kuin runkopalakki lähtee jo eteenpäin, niin sen alla, niin ei oikein niin kuin helposti saanut sitä kokonaan pois. Niin nyt joutuvan tekemään 13 kohtuu pitkää umpisaumaa. Ja tämä reuna sitten vedetään niin kuin pistehitsillä tuosta sitten kiinni, kun siinä on 3 päällekkäin, niin tehdään se sillä tyyli. Järjestys on siis seuraava, että keskimmäinen pelti laitetaan nyt ensimmäisenä tuonne ja sitten luultavasti laitan tuon alapellin paikalle. Pistehitsi revi siihen ja viimeisenä sitten pintapelti ja siihen niin kuin omat pistehitsit, kun se tuolla mikillä oikein 3 niin kuin päällekkäin kerralla laitettu järkevästi. Farkko on siirretty jo noosturille. Äsken tuosta ajoin ja rupesin katselemaan vähän noita pohjan kautta, mitä täällä on. Peräkontin alareuna on nyt niin kuin pääosin hitsattu. Siellä on uusi pelti, pintapelti ja alapelti. Tuohon pitää tehdä vielä pienet paikat ja samoin tälle puolelle
vähän kävellä läpi ja tuota vähän lyhentää tästä uudesta. Sitten pitää porata vielä reijät tuolle puskurin päälle tulevalle listalle, niille kiinnikkeille. Sitten pääsee tuota niin kuin maalaamaan ja kittaamaan jo hyväksi. Että se on jo hyvällä mallilla. Nyt tässä vähän kattelin nyt tänä iltana vähän, että minkä näköistä täällä on tää muu homma. Tässä on tää pieni etunurkka, sama on toisella puolella, mutta siellä on myös muualla vähän. Etupenkit otin jo pois ennen kuin nostin auton ylös ja käänsin vähän mattoja jo ylös, että näin ylhäältä päin vähän tilannetta, kun täällä on molemmin puolin vähän kynnykset pehmentynyt, niin tää jo siinä rajalla, että se menee tuonne niin kuin sisälattian puolelle, niin pitää sitten ovi auki, kun tätä rupeaa paikkamme ja seurata yläpuolta, että siellä ei rupea niin kuin mikään kuumenemaan ja palaamaan, että nämä on sinällään vähän nämä lattioiden teot tälleen, kun on auto vielä eihenä, niin täällä on varovainen. Mutta tällä puolella niin sanoisinko, että tuohon niin pitää tehdä tää uusiksi, vähän vaihella peltiä. Tuolla on pieni reikä lähtenyt tuosta listan kiinnikkeestä. Kuskin puoli on vähän pahempi. Täällä on näköjään jo paikka tehty tähän tukipalkkiin, niin täältä pitää nyt ruveta sitten tuosta ja tämä jatkuu niin kuin tuonne asti melkein, niin pitää tehdä tämä ja tuo kiertää. Ja sama täältä niin vaihtaa tämä ulkokynnyskotelo alareuna niin tuonne asti. Tuossa on sitten kanssa parin kiinnikkeen kohdalta, niin nuo pitää kanssa laittaa. Sitten on tosiaan tämä reuna ja jatkuu vähän pitemmälle, mutta täällä on sitten myös niin kuin takareunassa pitää ottaa tuo vielä pois. Tuommoiset paikat. Ja sitten tosiaan täällä on runkopalakissa, niin on tässä joku tämmönen vahvikelevy, niin sen ja runkopalakin saumasta on lähtenyt. Tää katso minkälainen ratkaisu tähän löytyisi. Tuon voisi ottaa irti tuosta, niin saisi vähän tilaa ja näkee, että onko se kääntynyt niin kuin tuon alla. Nämä on molemmin puolin nämä tai mitkä korireijät täällä onkaan, niin ihan tälle niin kuin mutkalla, että varmaan joku luullut niitä niin kuin tunkin paikaksi ja tunkilla vetänyt tuosta, kun se on painunut niin kuin tuo sisälle. Ja sama on niin kuin toisella puolella, tämä on niin kuin joten niin kuin näyttää, että olisi vähän niin kuin mutkalla. Ja se oli se tulppakin tuolla yläpuolella niin kuin hirmu ylhäällä ja osittain jo niin kuin irti, että varmaan joku luulee, että on tunkkipisti. Tässä on tuohon 164 nähden niin aika erilainen tämä tuki, kun tässä on niin kuin periaatteessa kaksi. Ja tässä on tämmöinen suorempi versio tai suoramalli tässä niin kuin taaempana. Ja sitten tässä eessä niin on tämmöinen niin kuin mutka, mikä yhdistyy tosiaan tänne niin kuin eturipustukseen ja tuohon kylkeen. Tästä kun katsottaa 164, niin tässä on vain yksi tämmöinen hyvin simppeli. Että tosiaan tuossa 200 niin lähti tästä semmoinen mutkaversio niin kuin tuonne. Ja sitten se toinen suorempi, niin olisiko ollut jossain niin kuin näissä main, missä on sitten niin kuin se jatkuu tuo vaihelatikon kiinnike siihen saman linjan. On niin kuin jotta eroja jo. On sinne jotakin eroja jo tullut. Vähän tuolla naulahakkurilla vielä äsken niin kuin kokkelin noita reikien reunoja vähän, että sillä aika hyvin niin kuin saa semmoisen tatsin äkkiä, että vieläkö on, männökö läpi, onko miten pehmeä niin kuin massan alta. Ja ihan tuo nyt näyttäisi siltä, että näkyvät reijät, niin siinä ne on ne paikattavat kohdat tässä nyt. Nyt tosiaan vähän selvittelin itselleni vähän vaan tilannetta, niin sapi ajatukset lähteä toteuttamaan jo vähän niin kuin ratkaisuja niihin ja sinne epävarmuus vähän häviää, niin kuin tietää, että miten iso homma on eessä. Että alussa kun on vielä maalitamassa ja kaikki, niin se teki tuntuu, että ei perhana kun se sieltä kun leviää ja mihin asti se menee. Ja
sitten kun sen saapi niin kuin reunat ehittyy ja niin kuin selvän suunnitelman, niin jotenkin tulla jo vähän rennompi olo, että no niin, tämä on se ongelma ja tämän kun korjattu, että tämä kun on korjattu, niin sitten on hyvä. Lattiankin äsken lakasin jo, se kengät on ihan täynnä massaa, kun se tarttuu joka paikkaan, kun se oli vähän elastista vielä. Niin rapsuttelin nyt ensin tosiaan kaikki ja siivosin. No sitten seuraavalla kerralla mukava taas jatkaa, kun on vähän niin kuin puhtaat lattiat ja selvät suunnitelmat. Niin. Nyt on riisuttu tämä takakulma oikealta puolelta. Ärsyttävän monimutkainen. Totta kai siinä on 3 pelttiä tässäkin kohdassa. Siinä on pintapelti. Pysähtyy niin kuin tuohon. Ja tänne alapuolelle tulee niin kuin, sitten se kuuluu tähän niin kuin kynnyspelttiin, niin tämmönen nurkkapala tavallaan. Tuohon noin. Sitten on niin kuin sisälokari, on tämä mikä näkyy tässä. Ja siihen tulee sitten niin kuin pala, ei ole vielä viimeistelty, mutta tämä niin kuin sitten yhdistyy tuohon pelttiin niin kuin tässä minun mielestä, että se tavallaan nämä on niin kuin samaa pelttiä sitten kun ne on hitsattu. Eli tämä on niin kuin pintapelti täällä alaosassa. Ja sitten tuo itse lokausojan pintapelti, niin se tulee niin kuin tämmöinen pala, pitää korjauspala sitten leikata tuosta, niin tässä on niin kuin sauma, että tämä on niin kuin kitillä vaan täytetty, ei se ole niin kuin kiinni. Mutta sitten täällä on vielä tämä 3. pelti, niin joku lisää tukipala, niin kuin se lisää tukipala, että se niin kuin tuosta on niin kuin tähän bokkaukseen. Ja se on semmoinen tämmöinen noin tuon kokoinen pala näyttäisi olevan niin kuin tästä äkkiseltä, että tässä on, kun tuosta niin kuin näkyy, että tuossa on niin kuin 3. pelti sitten, niin se on joku tämmöinen niin kuin lisää, varmaan niin kuin tämä tavallaan pietypala tähän kynnyskotelloon ilmeisesti semmoinen, niin se on vielä 3. Vähän monimutkainen. Ja sitten on vielä tuossa vähän ja täältä oli sitten niin pitää nyt tuosta lähteä paikkaamaan nämä varmaan ensin ja tekisi mieli laittaa tämä takimmainen pelti ensin, mutta kun siihen ei ole korjauspallaa, niin sen muodon hakeminen nyt tässä vaiheessa on vähän ärsyttävää. Niin pitää varmaan tehdä tämä ja tämä sisäosa ensin ja sitten tuo pintapelti tästä niin kuin täältä päin saadaan katsottuun tämä kaari ja muoto kaikki oikein ja sitten se on tältä takapuolta vaan tehtävä tuohon sitten semmoinen viimeistelyosa. On vaan ärsyttävää täältä, niin kuin vaikka on rengas pois, niin ei tänne oikein mahu tekemään hirmu hyvin. Muuten tämän puolen kaari oli yllättävän hyvä, että tuolla on tuon ruuvireiän kohdalta on vähän ympäri, että pitää katsoa, laittaisiko siihen pikku paikan vai ottaisiko kiinni vielä jollain rastopilla. Muuten lakkaa tämä puoli ollakin.
Tuohon tein pikkupaikan. Täällä on jo maalitkin kuivumassa. On vaihdettu kynnyskotelon alareuna ja sitten lattia pikkupala. Totta kai se unohtui tuo vesireikä, kun tässä ei ollut mitään niin kuin alun perin ennen jäljellä, niin ei tullut ajateltu, että siinä on saattanut olla se vesireikä. Mutta se nyt sopi tuohon onneksi tehtyyn jälkeenkin päin. Rungon reikä on jo tehty. Siinä on jo pari kerrosta sinkkimallia. Siinä vähän irrottu tukivartta, kun se vähän piti tänne paikata tänne niin kuin alareunaan. Siitä ne taas paikka kerrallaan. Nyt on viikonloppu, niin jos saisi tuon toisen puolen ainakin vaikka niin kuin peltihommat tehty, niin olisi jo mukava tavallaan. Ja vaikka tuo takakontin reunan kävisi, niin sitten jos jäljellä niin kuin yksi kylki, niin olisi jo ihan mukava. Saisi tämän nyt tästä hyvällä vauhdilla alta pois, niin pääsisi jatkamaan omaa autoa. Niin 164 sitten. Täällä muistaa, kun kotelota rälläkö pitää hitsata. Se voi olla ihan tänne niin kuin lehteli. Ja syttyy aika helposti palaamaan. Täällä on tarkkana. Siinäpä se on viimeinen iso paikka tehty nyt. Eli lattia ja kynnyskotelon tuo sauma ja sitten tukipalakkin pää. Ja vielä yläpuolelta katsoa vähän saumoja hioja maalata, mutta niin kuin, nyt alkaisi olla aika lailla peltihommat ei puutu ennen kuin kynnyskotelosta on noissa on muutamissa reijissä lähtenyt, niin kuin tällä puolella on 3 ja toisella puolella 1. Niin ja tuohon tehdä pieni paikka aina ympärille ja porata uusi reikä. Olisi voinut periaatteessa vaihtaa vaikka koko kynnyskotelo, mutta tuli nyt tehty tuommoisena niin kuin pienempinä paikkoina. Että ei ihan karkkaa käsistä tuo niin kuin maallashomma, kun se sitten tuo oven alareunat kaikki nuo ja olisi pitänyt tuossa samalla laitella. Ja sama tää kaari ei ole mikään häppönen. Siinä oli aika eri profiili tässä tarvikepeilissä mitä alkuperäisessä, niin pitää yrittää vähän pakkeloida piilon. Ja maalata. Suuri osa jääpi tuon kromikaaren alle, mutta täällä kun se oli vähän ruostunut isommalta matkalta, niin tuohon tulee pikkusen niin näkyviin sitten. Tässä on vähän muut videot jäänytkin ja omat projektit, kun on tätä nyt tässä painanut, mutta nyt tämä lakkalo on aika hyvällä mallilla. Muutama pikkupaikka enää tuonne ja sitten vähän niin kuin aina käydä mallomassa ja antaa kuivuja. Nissemuallia ja rimuallia massoja. Tämmöistä vähän pakkelliin. Se on kesällä ne Suomen Volvo-kerhon kesäkokoontuminen tuolla, missä se nyt olikaan. Se Tammelassa. Tämähän on Suomen Volvo-kerhon puheenjohtaja auton. Sä vähän mietin, että jos hyppäsi jousille ihekki kävisi pyörähtämässä siinä. Ja siihen mennessä pitäisi saada auto niin kuin katsastettua ja muutenkin valmiin. Eikä se siihen ennätä hyvissä ajoin tässä ollut liikkeelle. Farmari alkaa lopultakin olla loppusuoralla. Kaikki peltihommat on oletettavasti nyt tehty tältä osin. Nyt on enää niin kuin maallausta ja tämmöistä niin kuin jäljellä. Äsken vaihoin jo siirtorenkkat ihan niin kuin nyt jo kesärenkkaaksi. Alkaa olla kevät sen verran pitkällä, että kärsi jo kesärenkkaallakin tämän sitten siirtää pois. Ja tässä oli nämä viimeiset peltipaikat. Oli näistä reijistä lähtenyt niin kuin ruostumaan. Ne on nyt tehty ja sitten
Ja pohja alkaa olla niin kuin taas musta. Eli on käsitelty nyt. Eli tässä on tuonne pohjaan niin kuin piiloon jäävien kompo, eli ihan tämmöistä kohtuu paksu sinkkimalli. Tuo on ihan hyvä vettä pensselillä, mukava jotenkin siveillä. Tuota nyt on 3 kerrosta siellä. Sitten on hammerin musta sinne 1 kerros ja sitten lopulta laitetaan vielä pensselillä niin kuin kunnon massat siihen. Tuolla oli siellä runkopalkissa se reikä ja tässä mikäli vahvikepelti, niin nämä nyt on tosiaan jo tuolla. Nämä on tosiaan jo massaa vaille. Ja äsken vetäisin niin kuin nämä viimeisetkin niin kuin pohjan alapuolella olevat jutut tuolla hammerilla, että nyt on niin kuin, kunhan ne kuivaa, niin voi vetäistä massan. Mutta näihinkin ilmeisesti oli tarkoitus laittaa näihin kylykkiin niin kuin alareunnan. Listasta alaspäin niin tuolla massalla niin pitää nuovilla maalata. Ja sitten se massa tempasta niin kuin yhdellä kertaa sitten kaikki. Pyörän kaarissa on kitti kuivumassa. Tämä olikin joku lasikuitukitti, mitä tuossa omistaja laittoi mukaan, niin en ole tämmöistä ennen levittänyt. Ja voin tälle yhden kerran jälkeen sanoa, että en ole fani ainakaan tämmöisiä pintahommia. Aika karkkea tuo levitys, niin ei oikein maistu. Mutta testasin nyt tuohon 1 kerroksen pakkeliin. Tuossa äsken laitoin vähän kittiä ja hioin ja nyt laitoin toisen pohjamallin siihen päälle. Tähän kaareen ja sitten on tää kontin alareuna on kanssa. Siitä pikkusen jääpi näkyviin korin väriä. Tää jääpi piiloja ja tuo missä on reijät, mutta tuo yläreuna niin näkyy silloin kun konti avaa. Ja sitten tämän puolen tää takakaaren etuosa vielä. Nuo on tosiaan näkyviä osia. Ja sanoin kyllä kaverille heti silloin, kun tuli ekan kerran puheeksi koko homma, että en ole mikään pintamaalari. Nuo vielä auton alle tekee tuommoiset, mitkä ei jää näkyviin ja pensselillä maalla, mutta yritän niin kuin vältellä näitä pintapeltihommia, koska ei niistä tule ikinä niin hyvä kuin halluisi. Ja oli puhe, että hän sitten itse saa näin niin kuin viimeistellä. Mutta voisi tuohon pohjamaalin päälle vetäistä vielä tuon auton värin sinisen, että siihen jääpi sitten törkkeä raja tuohon teippauksen, mutta en laita niin kuin lakkaa, että sen saapi sitten hän itse vaikka hioja lakata ja vähän häivyttää, jos siltä tuntuu. Mutta laitan nyt kuitenkin sille, että en nyt jää tuon väriseksi tässä. Tämä takakontti on niin pieni alue ja tuo on aika hyvä, niin nämä me maallaan kokonaan ja lakkaan ja saan kasata sitten tämän koko peräsysteemi ja puskurit tässä paikalle, niin saa ne niin kuin tehdä tuossa. Omistalle jääpi nuo takakaaret, jos näitä nyt ei tähänkään juuri näkyviin, kun tulee se leveä kromikaari. Ja tuohon tulee se puskurin kiinnike, tuo tulee massalla. Ja sitten tässähän on ne kiven iskuteipit, niin nekin on tulossa, niin tämä puoli esimerkiksi jääpi ihan kokonaan kaiken alle. Ja tuolla toisella puolella vähän jääpi. Näissä jääpi pikkusen näkyviin tuossa yläreunassa silloin kun oven avaa, mutta en tiedä menisikö tuokkin jollain semmoisella siveltävällä korimaalilla, niin minusta tuntuu, että se on ihan hyvä. Nämä tulee sitten mustaksi kuitenkin. Mutta ne jätän hänelle sitten itselle. No laitoin nuo molemman puolen tulupat, kun ne oli ihan vinossa, niin hakkasin ne ja väänsin niin kuin takaisin suoraksi ja nyt laitoin sen, niin ne on nyt molemmin puolin niin kuin oikaistu niin hyvin kuin pystyy ja sitten on korimassalla laitettu vaan. Kunhan se kuivuu, niin pitää vielä tänne vetää sitten pohjamaassa, niin kuin viimeinen sillaus. Pakoputken teen erittäin tyylikkään jatkon. Se oli ilmeisesti ruostunut tämä alkuperäinen ja nyt siinä on joku vähän isompi rööri tuosta niin kuin taaksepäin. Ja se oli tuossa välissä semmoisella niin kuin 2 supparilla, 3 kiristinpannalla kiinni ja vähän vuoti, niin tein tuommoisen pikaisen hitsauksen, että se ei ainakaan siitä vuoda. Ja samalla sai vähän parempaan asentoon tämän putki, se oli vähän kanituksilla. Niin nyt ei rasita etupäätä. On ollut vähän laiska kuvaamaan nyt tästä hommasta tekemistä.
on jotenkin ollut vähän semmoinen, että kunhan Wasabi nyt tehty ja pääsisi omien projektien kimppuun, niin ei ole tullut se kuitenkin vepi aina aikaa enemmän kuin kuvaa ja yrittää, niin nyt on pistetty semmoinen työvaihe silmä ja kuvattu vaan tämmöisiä pieniä niin kuin välipätkiä. Nyt alkaa näyttämään pohja ihan hyvältä. Laitoin äsken massat tänne kuivumaan ja pensselillä vetelin tuohon noihin paikkoihin, mistä niin kuin piti paikkailla ja vähän missä nyt oli sen näköistä, että voisi laittaa, en koko pohja. Ja tämä tyylikäs pakoputken paikkas, niin siihen vetäisin vähän kuumankestospreitä noihin saumoihin, että ei ihan heti ruostu, mutta senhän tietää mitä täällä käy. Ei ole ikuinen. Tältä kaukkaa voi vähän ehkä kuvata. Siihen on tuohon kaarenkin nyt vejetty yksi kerros auton väriä. Kynnyskotelot on kanssa tuolla alustamassalla vedetty ulkopuolelta. Ja tässähän on tosiaan tämä automaattilaatikko. Ja tämä on pikkusen niin kuin märän näköinen. Ja tässä huomaatte, että tästä yksi pultti on niin kuin katkennut. Se voi olla osasyyllinen ainakin tähän öljyvuottoon. Tähän on ilmeisesti vaihdettu niin kuin öljyt tuossa joku aika sitten, tai ainakin kilometrin puolesta ei ole hirmu pitkä aika. Niin ei nyt vaihdeta niin kuin koko järjestelmän öljyjä, eli ei huuhota sitä. Lasketaan vaan ne öljyt pois, mitä täältä nyt tulee. Ja laitetaan sitä saman verran takaisin uutta järjestelmän. Eli täältä ei tule varmaan kuin noin 1/3 koko järjestelmästä ulos. 8 litraa taitaa olla niin kuin kaikkiaan. Pitää ottaa nyt ensin talteen nuo öljyt, katsoa paljon sieltä tulee pois, tuosta roppu auki. Sitten tämä putki pitää ottaa pois, toivottavasti se lähtee helposti. Tämä on niin kuin täyttöputki. Ja sen jälkeen saadaan koppa pois ja sieltä sitten se suodatin kanssa vaihtaa ja sinne tiivisteet sitten. Ja pitää yrittää tuo katkennut pultti saada tuolta jolla pois, että saisi niin kuin tasaisesti kaikki kiinni. Pitää ruveta homma. Yksi semmoinen vähän epäsuosittu mielipide on se, että mun mielestä Kristalle paras pari olisi ollut Karro. Ja miksi ei päätynyt yhteen? Tätä mä mietin joka yö. Voi ei hanki elämää. Tästä on 8 vuotta, kun tämä saadaan olla loppuun. Täällä jotta on. Tuossa on tuo suodatinpaketti. Katso se pois siltä nyt. Ei tuo suodattimen vaihto nyt ihan mennyt putkeen. Näitä on näköjään eri mallisia suodattimia, tiivisteitä. Ei niin kuin täsmää pulttijakoa eikä ihan muotokaan. Molemmat on kyllä niin kuin olevinaan tuohon AV41, mutta en tiedä mikä siinä on niin kuin häikkä. On niin kuin erilainen. Siihen nyt ei suodatinta pysty vaihtamaan, kun ei ole uutta suodatinta. Paperitiivisteet äsken piirsin koneella ja leikkasin laaserilla ihan normi suorasta paperista. Ja saadaan niin kuin uudet tiivisteet. Pitää tuo suodatin nyt vaan, niin kuin, tämähän on tämmöinen verkko vaan, niin putsata mahdollisimman hyvin tuosta nuo kaikki mähmät pois ja asentaa takaisin. Ei oikein niin kuin massallakaan viitin laittaa, kun tämä on koko ajan ihan märkä, kun sieltä tulee niin kuin jatkuvasti öljy, niin vähän epäilytte massaa laittaa ja sitten, että jos se lähtee tuosta kiertämään, niin ei ole hyvä, niin pistetään nyt paperilla ja uusi kumitiiviste tähän
pohjaan. Vielä tää putsata. Aika paljon täällä on muiju täällä laatikossa. Mutta kyllä se ilmeisesti on niinku vaihtanut, mutta ohje oli nyt kaverilta, että vanha suodatin takaisin puhistettuna, uudet tiivisteet ja nippu ja öljy takaisin sen verran, mitä sieltä lähti, pitää tietysti mittatikusta vielä kahtosia. Ei ole tullut näiden automaattien kanssa hirveästi aikaisemmin oltu tekemisissä, mutta kai siinä kun öljyt laittaa sisälle, niin auto tyhjäkännille ja käyvän niin kaikki vaihteet tuosta niin läpi vähän niin jarruun vasten, että sieltä öljy lähtisi niin kaikkiin paikkoihin kiertämään. Ja sitten ilmeisesti ajattaa niin lämpimäksi ja tarkastetaan sitten öljyn pinta. Mutta joo, me laitan suodattimen takaisin paikalleen, kunhan on putsannut ja putsata tuo koppa ja laittaa sekin takaisin sitten. Se homma aika lailla valmis. Tällä automaatilla on kyllä mukava helppo niin kuin sinällään ajella, kun ei tarvitse kuin jarruun löysätä. En ole ennen 200 automaatilla ajellut, enkä varmaan ollut kyyvissäkin. Onko tämä miten erikoinen niin kuin Suomessa? Nyt kun alkaa tämä projekti olla tästä valmis, niin pääsee nyt omien hommien kimppuun. Saa jatkaa tuossa 164 tuossa ainakin. Pari muutakin juttu. Tässä nyt alkaa kevät aika pitkällä, niin pitäisi tuo Java säättää nyt kesäsäätöihin. Ja tilasin siihen parit suuttimet ja kannen tiiviste tuntui taas vähän itkevä vuotavan, niin se kun on pari kertaa jo avattu, niin arvelin nyt niitäkin tilasin tuossa muutaman. Laitella se kesäkunto, pääsee kohta ja nämä on sulat tiet, mutta on vähän vielä märkä, niin ei ole tullut vähän märät tiet, niin ei ole tullut vielä ajettu. Ja kylmä aamulla lähti töihin, mutta muuten vois kyllä kohta ruveta ajamaan Javalla. Auraskulmia kanssa vähän säätelin, niin yllättävän suorassa nyt tuo ratti. Oli niin jumissa toinen raidetangon päänsä ja kiristysmutteri, että pakko olisi jättää vaan toisesta puolesta, niin ei ollut ihan ideaali tilanne. Nätistihän tuonnakin vaihtaa laatikko. Joo, no nyt on minimin yläpuolella, niin että siinä kun ne välttämättä vielä hirmu lämpimästi. On puheenjohtajalla nyt tyylikäs auto. Ei sitä hirveästi jättää sitä korjauksesta näkyviä sen puolesta, että tuo pikkunen kulma. Muuten jäävät kaikki piilun. Sitten siihen tulee vielä ne leveät kromilistat puuttuu tästä ja samoin nuo kylkilistat vielä puuttuu, niin ne kun laittaa, niin sittenhän tää on ihan komme ja ryhdikäs auto taas ajella. En nyt muista miten pitkään tää on seissy, mutta pääsee takaisin liikenteeseen ehostettuna. Se on aina hyvä, että saa näitä vanhuksia takaisin tien päälle. Eivät ihan niinku mene pilalle tuolla varastossa. Se on aina paha, kun seisoo pitkä, niin alkaa ruostumaan ja puslat menee ja jarrut jummiin. Muuten niin siinä on sitten iso työmaa kyllä tämmöistä, että saa takaisin liikenteessä ja näinkin siistinä. On kyllä kaveri ison työn tehnyt. Lähtötilanteesta ei hirveästi ole materiaalia itsellä, mutta oli se, mitä on kuunnellut, niin noiden ruosteiden lisäksi niin kaikki
niin kuin alustasta, niin kaikki mutterit ja pultit aivan saakelin tiukassa ja ruosteessa. Tämä on kyllä iso muutos tapahtunut. Ja jos on tarvetta vanhempien Volvo-osille, niin kannattaa katsoa Jukan tori. Siellä on aika paljon kaikkea, ihan niin kuin jopa semmoista erikoistakin tavaraa se saapina jostain haalittu, niin kannattaa tsekata, jos on tarve. Löytyy ihan Jukka Huovisen nimellä torista se tili, niin pojatkin tuntuisi hyväksyvän farkun ihan mielellään. Niin hyviä nämä koirat tänne farkkuun mahtuu. Mä oon itsellekin ehtinyt tämmöstä, niin olisi vähän helpompi koirien ja tavaroiden kanssa liikuskella tuolla. Niin, on miltä? Siellä on tilaa vaikka kuinka paljon. Jospa sitä itsellekin sattuisi joku päivä sopivaa yksilöä vastaan tulemaan, niin ei sitä tiedä, vaikka se tiesä talliin löytyisi. Ties, eikö ensi kertaa. Moro.